Osmo, milloin sä oot mut allun kuohu? Sä voit rakas laivi, Suomessa ei oo ghetto! Mulla on ajan mylly, mä oon kikki! Moresta, ja se on Osmonautti tässä näin uuden videon parissa. Mä kävisin provinssissa ja kuosin siellä vlogin, jossa on justiinsa bäkkäri ja aluehengailu, keikkamatskuu, jne. Paljon videoita muun muassa turisti ja kerroksen kanssa. Tää video on sairas, mennään vaan suoraan sen pariin. Okei, mä oon saapunut nyt tänne mökkikylään. Mä oon kyllä oikeesti haikeas. Mä en oo ennen ollut täällä. Ja just sillä täällä on paljon hyviä esiintyjiä. Niin oikeesti nyt tulee ole kyllä sairas viikonloppu. Nyt lähdetään katsoa ensimmäistä keikkaa kuumaa. Aloittaa tosiaan pari minuutin päästä. Palon irti ja mä haluun sua. Yöpi menee, mutta mitä ei nukuta. Yöpi menee, mutta mitä ei nukuta. Tuli palon irti ja mä haluun sua. Mietin pääsi Kaako. Ja toinen. Noi ja kolmas vielä. Ei vittu. Pihla ja hullu meininki, hullu meininki. Eiks niin? Come on! Okei, okei. Mä tunnen itten ihan Chief Keefiksi. Tää huivi pääs. Vittu jees. Tää on vittu random. Mä oon kameran kaa tää vittu vedessä. Kelkkaa kun nyt mikki putois tästä. Kohta Anna Puun keikka. Kohta Indica tai Illemal. Kledos tänään. Elämä hymyilee. Mä oon vittu provinssissa Seinäjoella ekaa kertaa. Että se elämä kyllä kukoistaa nyt. Täällä on tullut herätys näköjään mestoille. Festivaalipäivä 2 lähtenyt käyntiin. Päästiin tänne ineen. Mennään syömään. Bro, tää ruoka on sellaisia backshotteja, että mun on pakko tulla tänne mökkiin vähän, tiiäks, chillaa. Pitää ottaa pikku päikkäri tälleen. Huhhuh, tiiäks. Toi Yle X:nkin kesäkuumi työntekijä oli vaan silleen, että käyttäkää nyt edes tätä vittu. Kun tää Safka antoi mulle sellaisia vittu backshotteja. Mä oon ihan koomas tällä hetkellä. Mut pakko jaksaa, koska Anna Puu esiintyy nytte. Tiiäks, pitää mennä katsoa se gigii. Säännöt rakkaudelle. Ihan sairaan hullu biisi. Toivottavasti mä en ala itkeä, kun se biisi tulee, kun se oli muuhun yhden, niinku muu ja mun yhden ex-tyttöystävän yksi biisi, semmonen yhteisbiisi, niin siellä se tulee. Aaaaah! Mun pitää juosta, että mä pääsen näkemään. Siellä se on.
täytyy keksiä. Säännöt rakkaudelle hiljentää. Piste yksin ajoissa. Kohta mä itken. Täijä sanoi, että se tulee tähän nyt. Missä on? Missä on? Where he at? Tää jotenkin mulle kuin jollekin IG-bämälle, tiiä se IG-mallille. Where you at tälleen? Ladis! Kamera bro! Joo! Tiiäks, my fucking broda hoitaa mut aina mestoihin. Jos mä tarvii jotain meininkiä, mä koodan Vladikselle. Jengi kommentoi, että okei, Osmo, miksi ei tullut Vladoksenkaan videoita? Tiiäks, se on ollut haastis tauolla, sen takia mä en ole tehnyt senkaan videoita. Mut me ollaan silti bros, tiiäks. Sä tiedät mikä on meininki! Kiitos, kiitos, kiitos. Näissä kuvat. Kenen angles right there, se musavideo shootti tälleen. Joo, todellakin. Jotenkin musta tuli kuva ja... Sorry, mä en oo ikin kuvannu. Mä oon julkinen persona. Valta, valta, kaikki hyvin, venä. Open! Kerro niille, mä... Haistuu kaikki vittu. Myös Davi. Mitä puhuin? Kerro niille, mikä on meininki, hä? Glögin siellä on keikka ko. Tehdään tälleen vika biisi. Mun tuli mieleen tää. Kuunnelkaa tää. 20 loppu, eiks niin? Mm. Jatka bro, koko ajan jatka. Viimeksi lopetit kesken, eiks niin? Joo. Jatka koko ajan. Kuuntelet sä toi? Ja sittenhän tää OG-juttu. Et jos, vittu, jos teillä on vaikka vapaat kädet sillä hetkellä, heti kun 20 loppuu, niin tuokaa vesipulloja siellä lavalle. Mä haluan tehdä näin. Samoin mä spiikkaan. Mä heitän vesipulloja. Kaikki voi heittää. Teet silleen niin yleisöön. Ja sit mä sanon, okay. Ottakaa pullosta kiinni ja nostakaa siihen ilmaa, älkää avata tai mitä. Sit kaikki avaa, sit mä sanon okei, okay. Kun tää seuraava biisi droppaa, niin meillä on vesisota. Toi meininki, joo. CB juttu vähän. Ja vittu tuolla sataa. Milloin toi tapahtunut viimeks tuolla? 2000. Vähän väsy tälleen, nukkunut vähän huonosti. Energiatasot on alhaalla. Jos valitsis keikkaa alkaa kohti, että sitten me aletaan bilettää, me tehdään meininkiä. Sitten meille tulee energiaa. Promessi! Niin voit spittyä kaikille pirata klinoksiin! Yeah, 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 let's go! Kato ne kylät on ja saaminen meen, haluu otta kumpi, haluu otta viidi. La la la, laita meille nimi. Tuli suun kaupunki, nyt tämä sinii. Missä oot ollu, etimi sun armani väli. Missä oot ollu, missä oot ollu. Jos mä sanon jotain, niin mä mies logon takana. Sairas! Tää ei oo laittanut haisee näiden liekkien kaa! Sairas! Mm,
seuraava äijä astu lavalle. Mä otti piirretty niin vitusti ääntä, kun tein sähköä, okei? Proissi! Piirretty ääntä! Otte saltamaan ja heittäkää ne messupullot tuota ylös. Pitäkää ne ilmaa, nostakaa ne ilmaa. Jokainen pullo minkä te saatte, nostakaa se vaan ilmaa. Pitäkää se, jos te saatte se kiinni. Poika koste, en oo tarpeeksi edgy lafkasi. Mikä heittikö niin pulloa tänne takas, ei mihinkään. Okei, okay. Musta tuntuu tää oli tästä. Ruisu, se näytti progressi kuinka tarkkaan. Okei, okay. Kolmosen lähtee. Voi vittu, se melkein oli feimis pois. Senti jäi sinne, ettei mennyt pois. Okei. Okay. Näytä, näytä, sä oot käynyt salilla tälleen. Okei, okay, näytä meininki. Oot sä varma, you wanna see the beast. Tääks sä, kato sitä Ronaldin kaa käyty salilla. Näytä silleen. Chilla, toi on vielä pieni. Meneeks punneruksia paljon? Liikaa, et sun loppuu filmi kesken. Okei, okay. Mulla on tässä 56 minuuttia maskuu. Tai siis filmi. 56 minuuttia. Kyllä me voidaan tässä punnertaa 56 minuuttia. No vedä siinä sitten. Ala hommi. Oi vittu fuge. Paljon mennyt jo. Vittu sairas. Vittu äijä. Come on. Okei, fuge. Okei. Joo, menee. Kyllä näet menee vittu. Sit tiedät sä zoomaa mun naamaa. Kato. Meidinki! Äijä, hei. Meininki! Tuumaa sieltä! Wild one. B&B meininki. Onks B&B meininki? Onks B&B meininki, veli? B&B meininki. Kiitos! Bro, se just shoutdownasit provinssi. Mikä meininki? Ihan vittu vähän sataa. B&B meininki. Sitten mikä on B&B meininki. Tuumaa meininki. Sä oot tullut hetken mukana, vaan tietysti nyt on haastikset backiin tälleen. Veli, yksi juttu rehellisesti. Osmo, milloin sä oot mut allon kuohu? Mikä tää meininki on? Ai, sun pitää olla mukaan silleen, että mä en ota sua. Mikä tää meininki on, että äijä jota mun hallun kuolla? Tietenkin mä otan sitä hallun kuolla. Eks hot like that? Bro, katsotaan tietysti. Sun pitää vähän pruuvaa vielä tähän meininkiin. Mä en tiedä kuinka tossa näkyy, mutta täällä on satunut aika paljon. Nyt viimeisen puolen tunnin ajan. Vähän inhottavaa, mutta onneksi mä oon nyt sateensuojassa. Toivottavasti tää loppuisi pian, koska kuitenkin tänään on vielä Ville Valon keikka, tänään on Indica. Ja gettomasa, ketkä pitää mennä tsekkaa. No niin, fitin vaihto, pitkästä vaatetta päälle, kun äsken sato tälleen. Nyt alkaa se keikka, jota mä ootan eniten koko festivaaleilta, eli Ville Valo.
Ville Valo on aivan mahtava. Just tota, kuten sanoin aikaisemmin, oottanut sitä eniten koko festivaaleilta. Oli kiva käydä tsekkaa sen keikka. Todella vaikuttava veto, veti tosi hyvin. Nyt mennään seuraavaksi tsekkaa sit se Indica. Samaan aikaan vetää Lauri Haav. Ei maha minkään. Mun vuodet vähenee, pois kaikki häviää! Nyt mennään! Mennään tyhmäksi! Mun vuodet vähenee, ne ilman ohenee, pois kaikki häviää! Ihan vitun uskomatonta. Ei saatana. Kaikista genreistä mitä löytyy, toi on mun top 5, tiiätsä, tää biisi. Se, että mä näin sen liven, oh my god. Tekin mä vähän ihastuin, tiiätsä, tohon laulajaan. Tiiätsä, mä alan vähän simppaa sitä nyt, tiiätsä. Kello on 3.46, mä oon saapunut tänne mökkiin. Mä olin äsken tossa vähän jatkoilla tuota Stern ja Stepankaa. Sit siinä oli tietenkin myös tuota Stern DJ toi Go. Ja oltiin siellä tuota chillaamassa tälleen meininkiin. Ja tuota nyt mä pistän noin lakanat tohon mun sänkyyn. Viimeinen kun mä tulin tänne, mulla ei ollut lakanoitkaan. Niin mä pistän ne nyt ja menen nukkumaan. Ja hyvää yötä ja huomiseen. Boom. Hyvää huomenta. Päivä 3 lähtee nyt käyntiin. Lauantai. Yö oli levollinen. Nukuin tota varmaan joku 9 tuntia aika lailla putkeen ilman katkoja. Nyt mulla on tosi hyvä fiilis. Mä oon levännyt. Nyt auttaa kääriä. It's crazy partia tälleen. Näin se pari viikkoa sitten Virossa, mut nyt mennään taas. No niin, tiiätsä, nyt me tehdään vähän jobei tälleen mun provinssiyhteistyöhön juttuun. Okei, tällä hetkellä tää mun mökki näyttää täältä, mä otan 2 yötä nyt. Mä tää siivottaa nyt. Ehkä tällainen ei oo hyvä, tiiätsä, promojuttuihin, että mä näytän, että joo, tällainen tää meininki on. Vaikka tää on, tiiätsä, niinku aitoa, tiiätsä, festarielämää, tiiätsä. Ai, ai, ai. No niin, nyt menossa tonne alueelle kattoo JVG:n keikkaa. Laihoin vähän fitin tälleen, mulla on uusi paitakin päällä ekaa kertaa ikin. Tää on mun päivän toka keikka vasta, mä oon nukkunut tänään ihan sikana. Moi! Moi! Niin tota... Moro! Moro! Mitä ukko? Ei tässä mitään. Mä oon itse asiassa, tiedätkö, kattonut pari sun videota jostain YouTubesta. Mutta nyt täytyy sanoa, mä en oo ihan varma, että mikä sun nimi oli. Niin voidaanko tutustua tässä tilanteessa? Joo. Joo. Pele. Harri. Oli mukava tutustua. Samoin, samoin. Saatiin myös muuten kuvattua se mökkijuttu, mistä mä puhuin aikaisemmin. Tosta näin löytyy se video. Pakko oikeesti antaa iso shoutout mun mökkinaapurille, joka näkyy tuolla. Kuvasta mulle. Käytti sen aikaa joku puoli tuntia tohon. Ja tälleen näin, niin... Mahtavaa, että lähti mukaan ja Jeesus mua. Turisti on lavalla, koko Traveller-tiimi kuvaa. Ovi Kings, näet Jana Riikko siellä. Okei, okei, meininki. Seuraavat 2 viikkoa, itse asiassa 5 mun kohdalla. Mä oon nyt kesälomalla. Tää on mun anthem. Myös John on eksynyt mestolle sieltä. Meininki. Tässä on se mies. Ajan vanhenee, miehet ei. Yksi mun kanavan katsotuimpia videoita. Äijä oli siinä, tiiätsä, starana. Hieno tavata äijä. On kasvettu, on henkisesti, on fyysisesti. Mutta pakko myöntää. Elämäni parhaimpia hetkiä. Kiitos sulle paljon. Kiitos. Kiitos sulle paljon. Se oli hieno hetki. Elämää rakennetaan hetkistä. Ja nää on just niitä hetkiä. Toinen legenda mestoilla. Come on! Sairasta! Jos tänään kerros olisi silleen, tuu vetää swipe, lähtisikö vielä?
Helposti. Joo, siis aina joka päivä, joka päivä. Joka päivä. Se on sama biisi. Anna tähän näin, anna tähän näin, anna tähän. Legendojen kaa tekee leffoja! Täällä on tarkkainen! Kyllä täällä tarkkainen! Näytä niille Khabib moves nopea nopea. Pupupupu. Näytä niille Tyson Khabib moves nopea. Mitä sä teit äsken? Oi. Osmo! Mennääks me? Vittu me mennään tänään tyhmäksi, jee. Mä menen tyhmäksi, jee. Sehän mikä on meininki jo. Jos ensi on lavalla, jengi menee tyhmäksi, teeksä? Hölmöks. Voit arvaa mikä. Arvaa mikä vittu läppä juttu. No. Jaako fetissii, kun Osmo nautit. Keikka maski tämmönen ei glowa. Mitä paljon sä haluat? Kei, kumistelee. Näytä niille. Hei muuta Hartsi, pystykö heittää nopee skinny promo tälle? Uusi Playboy on ulkona. Playboy? Uusi Playboy ulkoon. Uusi Playboy. Uusi Playboy ulkoon. Täällä provinssissa ollaan vähän väsyneet, mutta... Moi! Meidinky! Provinssi! Brigata! Turisti! Nessun chiesa una mia! Every day! Una poco ya come back the money anyway. Yes sir. Gioca private studio, studio. Vino a botene resto se me like Julio. Muistakaa aina toisten turvallisuus ensin, eiks niin?
Onko pistä koko pyöri, koko ryhmä pyöri. Pistä pyöri. Sä juokset oikein ja jengi seuraa sua. Kävellen. Tässä on hyvä merkki laittaa nytten kamera kiinni. Kiitos Provinssi, oli ihan huikee. Kiitos sulle, jos tekkasit tämän videon tänne asti. Kommentoi alas, mitä fiilasit. Laita peukut ylös ja tilattaa kanava, jos et ole tilannut. Seuraa IG, TikTok, JNE, löytyy linkit tuolla alhaalla. Nähdään ensi videon parissa, se on moi.